Is this the first time you see a robot like this? Yeah. First time. Yeah, yeah. Okay, then up. Wow, that is good. Up. It's not going. You have to wait. Okay. No, I think this one is good. Minkälainen ensireaktio on tähän laitteeseen? No, sanotaan niin, että hyvin tommonen mielenkiintoinen, että kyllä se varmasti auttaa sellaisia ihmisiä, joilla nimenomaan ei ole niinku niitä käden niinku toimintoja ja he ei pysty niinku itsenäisesti syömään. So I need to like that. Out so it will. Minkälaisia käyttöpaikkoja sä näkisit, että voisi olla mahdollista? Mä luulisin, että meillä on esimerkiksi semmoinen kotiuttamisyksikkö, niin siellä voisi olla tämmöinen koe, että on ihmisiä, vammaisia ihmisiä, jotka tulee niin kuin niin kartoitetaan, että mitä he tarvii, minkälaisia apuvälineitä ja tämmöisiä. Että tämä voisi olla siellä ihan aika hyvä koeväline.